Terveisiä kotiin. Äiti, lähet karkkirahaa. Rahat paloja. Meillä on iskä natriumglutamaatit nyt mukana sitten. Joo, ne on kuulemma tosi paha juttu. Mitä? Yritetään. Niin, ihan hyvältä tuntuu. Niin, niin tosiaan ihan hyvältä tuntuu. Telttaa pystys ja... Pajotekki on ihan asiallinen. Niin. Rasu palaamassa kaminas ja... Sillai. Tuntuuko joltain muulta? Voi olla juhlia. Nälkä on kova. Vähän nälättää tässä pikkuhiljaa. Joo. Sammutan. Joo.